Terve. Käydään läpi henkilöstövoimavarojen tuotantofunktio, rautalankamalli lyhyesti. Eli lähdetään siitä, että paljonko on meillä työntekijöitä ja miten tämä työntekijöiden ajankäyttö, että jos meillä on 400 työntekijää ja heille maksetaan palkkaa siitä työehtosopimuksen mukaisesti noin 1900 tuntia vuodessa, on se teoreettinen säännön vuosityöaika, eli henkilöstömäärä kertaa teoreettinen säännön vuosityöaika. Ja nyt lähdetään katsomaan, että miten tämä ajankäytöllisesti jakaantuu. Tähän katsotaan eka rakenteellinen ajankäyttö. Täällä on lomat, poissaolot, perhevapaat, työn opastukset, koulutusta. Siellä on erilaisia johtamiskäytänteitä. Ja oletaan, että tämä on noin 20%. Se on 20% yläpuolella hiukan tyypillisesti, jolloin se tarkoittaa, että työn ääressä vietetään 80%. Ja tämä työn ääressä vietetty aika jakaantuu kahteen, teholliseen ja muuhun työaikaan. Ja tämän tehollisen työajan osuuden määrittää se työelämän laatu, koska se on aineettoman henkilöstöpääoman hyödyntämisaste, eli henkilöstön suorituskyky, quality of working life. Suomessa keskimäärin ollaan noin 60% tasolla työelämän laadussa, jolloin se tarkoittaa, että tehollinen työaika on siis 80% kertaa tämä 0,6. Eli tässä tapauksessa tulee 48% on se tehollinen työaika. Täällä tehollisella työajalla yritys tekee liikevaihdon. Täällä on välissä tällainen K-kerroin, se, että missä bisneksessä tämä yritys on, mitä investointeja siellä on taustalla. Ja tämä yritys tekee 100 miljoonaa euroa liikevaihtoa. Ja muuttuvat kulut on 60 miljoonaa euroa. Muuttuvat kulut. Ja sitten on HR-kulut. Ne on 20 miljoonaa euroa. Sitten muut kiinteät kulut 15 miljoonaa euroa. Eli vuokrat ja sellaiset. Muut kikut. Jolloin tänne jää sitten käyttökate tulos. 5 miljoonaa euroa, koska tämä oli 15 miljoonaa euroa, tämä muut kiinteät kulut. Tänne jää 5 miljoonaa euroa. Ja nyt yritys haluaa lisää käyttökatetta, että voi investoida tulevaisuuteen ja pärjää kilpailussa. Niin lähdetään panostamaan tänne henkilöstökehittämiseen. Tänne panostetaan hiukan aikaa, tai jos ei panosteta lisää aikaa, niin ainakin tehdään tehokkaammin sitä henkilöstökehittämistä. Kehityskeskusteluja, johtamisasioita. Ja tällä saadaan vaikuttavuutta tänne työelämän laatuun. Oletetaan, että työelämän laatu nousee 63%. Sehän tarkoittaa prosentuaalisesti 5% parannusta, jolloin se parantaa täällä tehollista työaikaa 5% myös. Jolloin katsotaan sitten, että mikä on markkinatilanne. Jos tuotteelle on kysyntä ja markkinat vetää, niin tämä tehollisen työajan kasvu voidaan muuttaa K-kertoimella liikevaihdoksi, jolloin tänne tulee lisää liikevaihtoa 5 miljoonaa euroa. Totta kai aineita, materiaaleja, tarvikkeita kuluu, kun tulee liikevaihtoa lisää, jolloin tänne tulee 3 miljoonaa euroa lisää liikevaihtoa, eikö siis tätä kuluja tänne muuttuviin kuluihin, aineisiin, materiaaleihin. Mutta loppuosa tästä, eli 5 miinus 3, niin menee tänne käyttökatteeseen, koska muut kulut ei lisäänny, koska se tuotannon nousu tulee aineettomasta henkilöstöpääomasta. Se tarkoittaa, että tänne tulee 2 miljoonaa euroa lisää käyttökatetta. Ja se tarkoittaa jokaista työntekijää kohti, kun täällä on 400 työntekijää, niin jokainen työntekijä tekee siis 5000 euroa lisää käyttökatetta. Ja tässä ei puhuta kustannussäästöstä, vaan liikevaihdon parantamisesta sen toiminnan kehittämisen avulla. Sitten lyhyesti vielä, että mikä on se kaava, se funktio siellä, henkilöstövoimavarojen tuotantofunktio. Tuotantofunktio on semmoinen, että liikevaihto, joka on täällä siis liikevaihto, liikevaihto on yhtä kuin tämä K-kerroin kertaa tämän palkin koko, eli se on HR kertaa teoreettinen vuosityöaika. Henkilöstömäärä henkilötyövuosissa kertaa teoreettinen säännöllinen vuosityöaika. Kertaa sitten tämän palkin koko, ja sehän on tietenkin yksi miinus tämä rakenteellinen ajankäyttö. Eli tuo rakenteellinen ajankäyttö otetaan pois, eli yksi miinus rakenteellinen ajankäyttö. Eli tämä sulkeissa oleva on työn ääressä vietetty aika. Se on 80% tästä tapauksessa. Ja sitten tämä kerrotaan vielä tällä työelämänlaatuindeksillä, joka on nyt siis tämän tuotantofunktiossa, niin se on tuotantotekijä täällä. Quality of working life. Se on tämä tuotantotekijä.
Tässä on tämä kaava. Eli nyt tässä tapauksessa me parannettiin tätä työelämänlaatuindeksiä. Saatiin sieltä lisää liikevaihtoa. Liikevaihdosta, kun otetaan pois kulut, niin saadaan tämä käyttökate, eli EBITDA. Earnings before interest, taxes, depreciation and amortization. Käyttökate, liikevaihto, miinus, operatiiviset kulut. Eli muuttuvat kulut, henkilöstökulut, muut kiinteät kulut. Miinus kulut. Se on tämä käyttökate. Ja tuolla.